Hei, mun nimi on Hanno Halonen ja minä olen käsityöopettaja teknisen aineen puolella. 4 vuotta sitten muutimme perheen kanssa Suomeen ja Hämeenlinna oli se paikka, mihin me haluttiin tulla. Me tiedettiin se, että mulla oli Hämeenlinnaan tullut mun veli ja äiti ja sisko ja serkut asu täällä, että täällä oli semmoinen oma yhteisö jo valmiina. Ja sitten kun muutettiin sitten Englannista Suomeen, niin tämä haastattelu Hämeenlinnan kaupungille sujui hyvin, sain sen paikan. Ja tämä koulu, Hakkalan koulu, on ollut nyt tämä ensimmäinen koulu, ja mikä suomalainen koulu, missä mä olen ollut töissä. Sitä ennen mä 25 vuotta asuin, työskentelin ja opiskelin ulkomailla. Ja muutin ulkomaille Australiaan opiskelemaan, ja sitten Australiassa opiskelin taidetta ja kuvanveistoa ja kuvitusta, ja muutin sitten Englantiin tekemään elokuva-alalle töitä. Ja elokuva-alalla työskentelin semmoisen 4-5 vuotta ja sen jälkeen kouluttauduin käsityöopettajaksi ja 12 vuotta sitä. Ja jonka jälkeen sitten toin nämä mun tiedot ja taidot Suomeen ja Hämeenlinnaan. Hämeenlinnan kaupunki on mahdollistanut minun pääsyn erilaisiin hankkeisiin, että niitä mahtuu. Niitä on oppilaskunnan ohjaajana, on ollut mukana nuorisotyön puolesta ja erätauko keskustelumenetelmän kanssa pystynyt tuomaan keskustelukulttuuria Hakkalan koululle. Ja sitten ARCSin puolesta, ARCS on Hämeenlinnan lasten ja nuorten kulttuuriosasto. Heidän puolella olen pystynyt tekemään ja toimimaan, ja nyt tulevalla syksyllä tehdään valoilmiö festivaalia Lammilla. Semmoinen asia, mitä mä haluaisin kehittää itsessäni, on ketteryysosaaminen. Että mä olen mukana näissä projekteissa ja hankkeissa ja toiminnoissa, ja mitään en halua sillä pudottaa semmoisen niin kuin ajanpuutteen takia. Niin se on se ketteryysosaaminen ja semmoinen lean-ajattelutapa, että miten voi niin kuin aina parantaa omaa toimintakykyä ja omia prosesseja ja luoda enemmän arvoa sitä kautta. Kyllä mä niin kuin huomaan, että tunneilla, kun oppilaat ylittävät omat kykynsä ja haastavat itsensä ja asettavat itsellensä tavoitteita ja sitten pääsevät niihin tavoitteisiin ja näkyy niiden ilmeistä, että kuinka ylpeitä he ovat itsestään, niin sitten se kyllä antaa mullekin aiheen olla ylpeä. No, käsityössä yksi hauska muisto on kyllä ollut, kun tehtiin katapultteja oppilaiden kanssa ja sitten mentiin niitä tennispalloja, niitä lähettämään urheiluradan ylitte, niin se oli kyllä aika hauska projekti, missä yhdistyy ryhmätyötaidot ja sitten tietenkin se antoisa kokeilu. Hämeenlinnan kaupungissa ja kaupungille työskentelemisessä parasta on se, että tämä on kehittyvä paikka, joka ottaa vastaan työntekijöiden aloitteita ja ideoita. Ja pystyy ja kokee, että on niin kuin mukana siinä matkassa. Se on mulle tärkeintä.